en ehtinytkään kauan olla pois. Ihan kohta mä aloitan Morjan setin. Mut just ennen sitä me vedetään yksi coveri. Mä luulen, että kaikki tietää tämän biisin. Nyt mä pyytäisin Morjan liven lavalle. Ja toivon aplodein Pekka Heiskanen Kahon. Miika Hietanen. Kiipparit. Antti Suomalainen, tuttu kasvot täällä. Hän hoitaa tällä kertaa tänään täällä tämän elektropuolen painelun. Ja hyvä yleisö. Kontrapassossa tänään Marja-Helena Ojanperä. Kiitos, kun olette tullut tänään. Mä aloitan nyt. Me aloitetaan nyt. Ja me esitetään nyt vähän vanhaa ja uutta tuotantoa. Morjan levy, täyspitkä ensimmäinen albumi, ilmestyy ensi vuoden alkupuolella. Ja tänään ihan viimeisenä kuulette sieltä ehkä mun mielestä parhaimman maistiaisen. Sen nimi on Punaista lipunaa. Mutta ei mennä sinne nyt, vaan mennään Harmaaseen.
olette täällä. Te olette jotenkin tosi semmoinen sykkivä yleisö. Harvinaista. Hei tota... Kimppari ei kuulu muuten yhtään tonne. Joku oli pistänyt pienemmälle tätä volaa. Et jos sitä saisi vähemmän. Tämmönen välijuttu, tää ei kuulu tähän keikkaan. Ei mietä sitä. Mä oon vähän tämmönen hahmo. Mut ei muuta kuin lähetään tähti tomuilleen. Tääkin biisi löytyy Spotifysta. Vähän. Se löytyy sieltä ihan oikeesti. Niin kuin lintu taivaalla.
Saunassa kynttilän valossa onni kylässä kotona. Täyteen kasvanut riitoja ja pelkoja, elämä ei virtaa vapaana. Kuivalla maalla viivaan pitkin käskyn voimalla. Onnellisuus on siitä jännä juttu, että mä uskon, että se ei löydy sillain, että se on tavoite, vaan se tulee aina sivutuotteena, kun keskittyy siihen elämässä, mitä oikeasti rakastaa ja yrittää tehdä, edes yrittää mennä niitä asioita kohti. Hei, seuraavaksi tulee semmoinen biisi nimeltään Rosoinen pinta. Se miettii, että onko se siellä EP:llä. No joo. Tulee kuitenkin ensi vuonna tai on jo sieltä. Kuitenkin tää biisi on jännä. Mä kirjoitin tän, kun mä olin Australiassa. Se on semmonen muoti-ilmiö lähtee sinne välillä meillä kaikille. Kuka on käynyt Australiassa? No, aika moni. Okei, nyt tää stand-up juttu, jätetään se. Hei, Australiassa kirjoitin tän joku aika sitten ja siellä on semmonen puu. Se oli muuten iso puu. Se oli valtavan kokoinen puu. Sen runko oli läpimitaltaan 1,5 metriä. Eli se oli aika korkea, voitte kuvitella. Miettikää tätä puuta nyt hetki. Sitä ympäröi mustaan keltainen tämmönen, tiedättekö, aidattu alue. Ja sit siellä oli keskellä tietysti kyltti, että danger. No minähän inspiroiduin. Käsittelin tuohon aikaan, prosessoin seksuaalisuuttani myös. Silloin. Keltaisen sisällä.
Tää on vähän pienä tää mikki. Kiitos. Se oli semmoinen palanen sademetsää edelleen haaveilin, että voisi semmoisessakin käydä. Seuraavaksi täytyy sanoa, että mä oon vähän hengästyttää. Se on tosiasia. Mut seuraavaksi mennään vähän taas... Mä voin höpötellä vähän aikaa, että... Tää ääni pysyy hyvänä. Hei, mä halusin kutsua, arvatkaa, kaksi kertaa kerran, mä kutsun nyt lavalle. Se on tuttu kasvo. Arvaatko kukaan? Muistaaks kukaan sen ihmisen nimeä, joka oli täällä lavalla ihan illan alussa? Joku, joka ei tiedä ja tunne häntä. Mä en tiedä, esittelikö mä muuten Juan nimellä. Juan, kyllä, Juan tulee vielä taas kerran lavalle. Annetaan sulle mikki tähän käteen ja... Menepä sinä sinne. Me lauletaan nyt duetto. Tää biisi on mulle äärimmäisen koskettava, mä yritän tulla itkemättä, mutta tää biisi on saanut uuden merkityksen. Me kirjoitin tän aikoinaan ihan eri tilanteessa. Tää liittyy ihan eri äijään, suoraan sanottuna. Tänä päivänä tää liittyy mun avioliittoon, tää käsittelee erillisyyttä. Ja tää on aika diippi biisi ja musiikki on yleensäkin, mä haluan tehdä sellaista musaa, jota pitää kuulla aika monta kertaa, että siitä saa mitään kiinni, jos ikinä saa mitään kiinni, kun se taidehan on katsojen ja kuulijan korvassa ja silmässä.